Halloo kaikki tilaajat siellä. Miljoonat tilaajat siellä. Nyt mä löydän mihin mä oon tykästynyt nykyään. On Final Fantasy kortteihin. Siitä näet esimerkin. Takana näyttää tollosilta. Ja tällaista. Ja tollasta. Oma musiikki soi taustalla. Mulla on näitä ei foliokortteja, mulla on tämän verran tässä. Ostin kaksi boosterboxia. Ja kahden boosterboxin nää ei foliokortit mahtuu yhteen boosterboxiin. Ja tarkoitus olisi tehdä uusia videoita, kunhan niitä nyt tulee tehtyä. Moi!